Prinsessa kutsui meidät piknikille. Homo Luigi. Toivottavasti tekipä spagettia. Luigi, katso. Se on Bowserilta. Rakkaat putken hinkkaajat. Koopalingit ja minä olemme vallanneet sienivaltakunnan. Prinsessa on nyt pysyvä vieras yhdessä 7 Koopa-hotellistani. Haastan sinut etsimään hänet, jos pystyt. Meidän täytyy etsiä prinsessa. Ja sinun pitää auttaa meitä. Jos tarvitset ohjeita hotellien läpi pääsemiseen, lue mukana tullut ohjekirja.